rajat aukees, vapaana nyt ollut Vaattolaan. Pois, pois, huolet, niin Kaijalla ne laukees, taitaa olla vapaa tämä maa. Tämä on kahvila, joka kuitenkin toimii niin sanottuna lähiöpupina, jossa on naitettu kaksi paria ja tilanne on mennyt siihen sitten, että on tullut jopa sotaveteraanien kohtaamispaikka. Naapurukset on asuneet vastakkain kohta toistakymmentä vuotta ja nyt vasta ne täällä lähiössä tunsivat toisensa. Eli siis kaikki tämmöinen järjestelmä, mitä lähiöpupissa on, ei ole mitään semmoista häslinkitoimintaa, vaan kaikki homma lähtee siitä, että jotain järkevääkin on. Meillä on vireä jalkapallotoiminta, vireä lentopallotoiminta ja pilkkikisoja talvella, mato-ongintaa kesällä. Sitten meillä pelataan sakkia paljon ja on meillä tapeltukin kerran. Ennen kaikkea, kun keskiolutta nauttii ja näin keskiolutbaareissa istuu, niin tärkein asia on se, että muistaa sen, mitä on seuraavana päivänä tullut puhuneeksi. Jos vetää semmoisen 7-8 A-olutta jossain ravintolassa, niin ei juuri muista, mitä on puhunut. Ja sitä paitsi meillä väkevillä juomilla on sellainen meidän suomalaisten itsetuntoa röyhistävä vaikutus niin, että me emme enää kuuntele, mitä toiset sanovat, vaan itse haluamme olla koko ajan äänessä. Puhut kalliita sanoa. Että se ei tule niin kuin keskiolut, sitä ei oteta niin kuin humaltumistarkoituksessa lainkaan. Ei me humalan takia olla. Täällä on niinku, tällä tapaa semmoista niinku porukkaa kato, semmoista seuraa kato. Jutellaan ja kaikkia ja tää pidetään hauskoa. Eiks humala on muuten joku maus? Oh. Semmonen, missä on. Semmonen, missä vaikka siellä voi olla vaikka bändejä, jotain rockia ja semmoista. Ja sit sellainen, missä ei ole pakko olla juovuksissa, koska siellä voi ihan muutakin olla. Keskiolut sinänsä niin ne merkitsee pelkästään juomaa, mutta niin ehkä se on se, että kun tänne tulee, niin täällä juodaan keskiolutta. Sen voi jokainen itse päätellä, että mitä se merkitsee ja missä määrin se merkitsee ja mitä se merkitsee. Pois, pois, huolet, jo kaljahanat aukees, vapaana nyt ollut Vaattolaan. Pois, pois, huolet, niin Kaijalla ne laukees, taitaa olla vapaa tämä maa. No niin, se on hyvin työläisvaltaista tämä kaupunkien keskiolutbaarien asiakaskunta. Maaseudulla taas on maanviljelijöitä. Ja ainoa, missä on sekä niin kuin yhteiskunnallisesti että noin voisiko sanoa inhimillisesti lähes tasan kaikki on Lapissa. Siellä näkyy sellainen vanhanaikainen perheyhteiskunta tässä lappilaisessa keskiolutbaarissa. Nythän on tapahtunut ihan kahden viime vuoden aikana suurta muutosta suomalaisissa keskiolutbaareissa niin, että tavallaan keskiolutbaareja on jo joka lähtöön, erityisesti Turussa, jossa on ehkä kaikkein eniten vaihtoehtoja myös keskiolutbaareissa. Niin on opiskelijabaareja, on snobibaareja, on taiteilijabaareja, sitten on hyvin kirjava ja lukuisa määrä näitä perinteisiä keskiolutbaareja. Tämän baarin tämänhetkinen tunnelma on sellainen, että sen jälkeen kun kamerat lakkaavat käymästä, niin sen jälkeen puheen sorina on valtava ja ihmiset iloitsevat keskenään keskellä päivää. Perjantaisin ja lauantaisin voi joskus havaita sellaisiakin ilmiöitä, joista keskiolutbaareja yleensä moititaan ja silloin niitä nimitetään räkälöiksi.
Mutta se ei, ei se johdu Keski-Olutbaarista se, ei. Tämä maine, vaan se johtuu siitä, että muutamat, jotka eivät syystä tai toisesta ole täysin omistautuneet keskioluelle, ovat ottaneet hieman väkevämpää neuvoa antavaa nurkan takana ja sitten tulevat niin kauan kuin selvinä pysyvät, niin ovesta sisään ja jatkavat täällä keskioluella. Ja se tavallaan pilaa tämän Keski-Olutbaarin mainetta se, ja imitsiä. Minun mielestäni tämä seurustelupuoli näissä Keski-Olutbaareissa on niin tärkeää, että usein itse, kun seurustelu on korkeimmillaan, minä jopa siirryn ykkösolueen. Ykkösoluthan on jo vanhastaan tunnettu juoma. Se on siinä suhteessa erittäin hyvä juoma, että se pitää tunnelman yllä. No mitä, nehän on kaikista parhaita paikkoja. Niin, no juu, ja kaljaa paljon. Se on kaikista ja varsinkin mainosta, Jasa. Niin. Mäkin oon täällä kolmatta. Ei mä muuten täällä käytä, mutta kun täällä on niin idiotit myyjä. Niin. Yleensä Keski-Olutbaareissa on se, että ne tapaa, niin kuin tääkin on niin kuin lähipiiriä tässä, niin ne tapaa niin kuin ystäviään tässä. Ja ne saa puhua kaalastuksesta, no mistä vai. Sitten kun meillä on biljardi, niin suurin osa pelaa vielä biljardia sitten. Että niillä on se, että ne tapaa vain tätä ystäviä, niin ei tule lähdettyä sitten muualle. Muualle, että kun tähän. Baareissa on eroa kuten viineissä. Tässä näemme joukon tyttöjä ja poikia, joita ei viinapulma askarruta. Miten käy heidän tulevaisuudessa? Ja naiset. Niin mitä naisista? Niin kyllä, kaupungeissa, nimenomaan Etelä-Suomen kaupungeissa, on suuri tasa-arvo sukupuolten kesken. Jos ajatellaan näitä perinteisiä merimieskaupunkeja, niin kuin Kotka, Helsinki, Turku, Vaasa, niin kyllä siellä on selvästi havaittavissa, että naiset ovat päässeet kunniaansa. Manuminen. Niitähän nyt kaivattaisiin. Näin on. On niitä. No, toisia naisiakin, mitkä on rohkeita kato, mitkä uskaltaa tulla tämmöisiin paikkoihin. Siis sillä lailla meillä käy just naiset, että ne on siellä keski-ikäisiä, jotka tulee miehensä kanssa. Mutta en mä tiedä, kokeeko naiset vielä niinku Keski-Olutbaarista semmosena, että se on jotenkin ala-arvosta. Että eihän siellä nyt käy kuin jotain tuolta karulta noita pultsareita juomassa keskikalia silloin täällä, niin en mä luulen, että naisilla on vieläkin se semmoinen ongelma, että ei voi, että täytyy mennä jokin parempaan paikkaan niin sanotusti. Mä päätin kerran, että mä laitan kirjeenvaihtoilmoituksen tänne pupille, että tänne, niin kaikille poikamiehille, että tänne saata jonkun ystäviä tänne, mutta ei, en mä tiedä, täällä ne istuu vaan sitten, en mä tiedä, pakeikokaan sitten seuraa, mutta kun just sitä omaa kaveripiiriä ja sitten ne saa meille soittaa poskeensa. Niin kun jos puhutaan naisten vähyydestä baareissa, niin se on kansainvälinen ilmiö, ei se ole suomalainen. Myös saksalaisissa bierstubeissa tai englantilaisissa pubeissa naisia on hyvin vähän verrattuna miehiin. Täällä on tuttuja, mukavia ihmisiä ja biljardi. Taso täytyy olla. Sitten se ei ole kauheasti väliäkään, vaikka häviää, jos kerran häviää hyvällä. No sen takia me tänne kyllä tultiin, että biljardia pelaa. Siis en mä täällä yleensä varmaan käy kovin usein. Mutta toi biljardin takia keskikalja on hyvä. Ei siinä mitään. No sakki on seurustelua. Sitähän se on. Sakissa seurustellaan tavallaan eri tavalla kuin sanotaan perusplatonisessa kanssakäymisessä, mutta niin sakkiseurustelu on ehkä sitä, että tätä voi morkkaamatta tehdä miehet keskenään. Sanoisin näin. Sellainen, että siellä käy vähän muitakin kuin jotain, jotka juo työkseen keskiolutta, eli nuorempaakin väkeä näkyy.
jos mulla olisi tarpeeksi iso kämppä, niin mä voisin laittaa tällaisen olohuoneen vaikka. No sellainen, että on elävää musiikkia, mielellään sen verran pieni baari tai mielellään niin tutus paikka, että siellä on paljon tuttuja ja semmoinen lämminhenkinen meininki. Mä itse harrastan tämmöisiä paikkoja, varsinkin silloin, kun niissä on elävää musaa. Se, että me ollaan tultu keskiolut kapakkaan tai paikkaan soittamaan Tampereelle Helsingistä asti, niin se osoittaa jonkun tyyppistä kiintymystä tämmöiseen asiaan. Me ei saada tästä paljonkaan taloudellista korvausta, sen sijaan se asia mitataan hyvin pitkälle tuolla tyytyväisenä olona. Ja mä uskon, että kun me lopetetaan soittaminen tänään, meillä on hirveä hiki ja kauhean hyvä olo. Raitis kansa on vahva kansa. Ne meistä, jotka väkijuomia tahtovat nauttia, katsokoot yhteisen edun nimessä, miten he juomansa käyttävät. Mitään mystisempää ja näytettävää ulkomaalaiselle ei ole kuin suomalainen keskilosbaari. Minä tässä viime keväänä parikin kertaa vein ulkomaalaisen tiedemiehen keskilosbaarikierrokselle Helsinkiin, niin me oltiin sellainen 5-6 baaria kierretty, niin mies oli aivan, voisiko sanoa, lumoutunut siitä itäisestä mystiikasta, jota suomalainen keskivuotobaari edustaa verrattuna keskieurooppalaisiin baareihin. Mitä mä en vaihtaisi? No en ainakaan asiakkaita, vakiasiakkaita, niin en vaihtaisi. No se, että mitä tämä Kankaanniemi on sanonut, että tämmöisiä paikkoja pitää vähentää, niin silloin on totuus se, että pitää välittömästi lisätä mielisairaaloita ja sairaalapaikkoja, koska tämähän on se yksinäisten ihmisten, voisi sanoa näin, että yhdistys. Mitä tapahtuisi, jos keskilut vietäisiin takaisin alkoon? Minä luulen, että se aiheuttaisi suuren sosiaalisen onnettomuuden Suomessa. Erityisesti nämä keskiluot baarit ovat sellaisia, jotka ovat, siis kun usein näitä verrataan, sanotaan, että tämä on toinen olohuone monille keskiluot baarin asiakkaille, niin tämä on myös niin kuin, suoraan sanoen pelastanut erittäin monet ihmiset sekä mielisairaalalta että kuolemalta. Tämä on paikka, jossa jonne voi tulla, niin kuin on usein todettu, tule sellaisena kuin olet. Ja teillä voi kertoa niin surunsa kuin murheensa. Puhut kalliita sanoja. Että sen vuoksi niin minä luulen, että sellaista virhettä suomalaisten tai lähinnä niin kuin eduskunnan ei kannata koskaan tehdä, että panisi keskiolueen takaisin alkoon.